Meitä on pian 8 miljardia ihmistä tällä maapallolla. Ja jokainen meistä syö 1,5 kiloa ruokaa joka ikinen päivä, 365 päivää vuodessa. Tämä merkitsee sitä, että vuosittain tarvitaan 3,7 miljardia tonnia ruokaa, jotta jokainen meistä voisi leikkiä, käydä töissä, tavata ystäviä, olla perheen kanssa ja voida hyvin. Se on kuulkaa valtava vuori ruokaa, mitä täytyy tuottaa. Pari vuosikymmenen päästä meitä on vielä enemmän, 10 miljardia, mikä tarkoittaa, että ruoantuotannon pitäisi lisääntyä 50%. Eli tarvitaan vielä isompi vuori ruokaa, jotta kukaan meistä ei näe nälkää. No mistä tämä ruoka sitten tulee? Mietipä, mitä söit tänään tai mitä söit eilen. Otitko aamiaisella pari leipäpalaa? Söitkö puuroa tai hiutaleita? Lorautitko kauramaitoa kahviisi? Entäs sitten lounas? Otitko nyhtispalleroita, riisinkera tai ehkä jotain muuta kasvipohjaista proteiinilähdettä? Entäs sitten välipalalla? Otitko kaurapatukan tai ihan herkullisen pullon? Tosiasia on, että vilja- ja palkokasvit ruokkivat tällä hetkellä maapallon väestöä. Lähes puolet kaikesta energiasta ja 1/3 proteiinista tulee näistä kasveista. Ja erityisesti 3 kasvia, vehnä, riisi ja maissi, tuovat suurimman osan ravintoaineista meille tällä hetkellä. Viljelykasvit peittävät maapallon pinta-alasta 12%. Ja tätä viljeltyä alaa ei voi kovin paljon enää kasvattaa, koska luonnon monimuotoisuus häiriintyy ja ekosysteemi ei kestä loputonta peltopinta-alan kasvattamista. Ilmastonmuutos haastaa ruoantuotannon, koska vaihtelevat säät alentavat satotasoja. Ristiriita tässä kuitenkin on, että me pystymme tuottamaan vilja- ja palkokasveja tällä hetkellä yli väestön ravinnon tarpeen. Mutta me emme käytä niitä suoraan ravinnoksi, vaan noin puolet menee eläinten rehuksi, eläinperäisten elintarvikkeiden tuottamiseen ja vielä aika iso osa myös biopolttoaineiden tuotantoon, eli kokonaan pois ravintoketjusta. No, hyvä kysymys on, että riittääkö ruoka meille kaikille nyt ja tulevaisuudessa? Valitettavasti se ei riitä. Eli tälläkin hetkellä joka 9. ihminen maapallolla, noin 800 miljoonaa ihmistä näkee nälkää. Eli osa meistä syö ihan liikaa ja osa liian vähän. Ja väestönkasvu, tulevaisuudessa tapahtuva väestönkasvu ei tule helpottamaan tilannetta. Meidän ruokakulttuuri onkin murroksessa. Ja jokaisen meistä täytyy ja tulee syödä enemmän kasvipohjaisia elintarvikkeita tulevaisuudessa. Olet varmasti nähnyt jo kaupan hyllyillä muutoksen, että joka vuosi tulee lisää kasvipohjaisia vaihtoehtoja, erityisesti eläinperäisille elintarvikkeille. On kauramaitoa, kaurajuomaa, on erilaisia härkäpapuja, kaurapohjaisia proteiinivaihtoehtoja eläinperäisille proteiineille. Tämä muutos ei kuitenkaan tule olemaan helppo eikä se tule olemaan nopea. Eläinpohjaiset tuotteet on iso osa ruokakulttuuria ja ollut sitä satoja vuosia. Se, että me pystytään saamaan herkullisia kasvipohjaisia vaihtoehtoja eläinproteiinituotteille, vaatii, että meillä on syvällinen tietämys, miten prosessointi vaikuttaa kasviraaka-aineiden eri komponenttien, kuten hiilihydraattien, proteiinin tai vaikka makuun vaikuttavien yhdisteiden ominaisuuksiin. Ja miten me voidaan prosessoinnilla muokata näitä komponentteja. Minun oma tutkimusalani on bioprosessointi. Kasvipohjaisten raaka-aineiden bioprosessointi niiden ominaisuuksien muokkaamiseksi. Bioprosessoinnilla pystytään muokkaamaan proteiineja, hiilihydraatteja tai vaikka näitä makuun vaikuttavia yhdisteitä. Bioprosessointi tarkoittaa mikrobien, kuten maitohappobakteerien hyödyntämistä näiden komponenttien muokkaamisessa.
Bioprosessointi on vanha teknologia, tutut vanhat tuotteet kuten olut, juusto, hapanleipä ja hapankaali on tehty bioprosessoinnilla. Se on turvallinen ja ympäristöä säästävä tapa muokata kasvipohjaisia raaka-aineita. Tulevaisuudessa me siis kaikki syömme, halusimme tai emme, enemmän kasvipohjaisia vaihtoehtoja. Tämä muutos ei kuitenkaan tapahdu millään muulla tavalla kuin yhdessä tekemällä ja joka päivä miettimällä siellä kaupassa, mitä me syömme ja kotona, kuinka paljon me syömme. Tervetuloa mukaan tekemään vastuullisia valintoja, jotta meille kaikille ruoka riittää myös tulevaisuudessa.